Menkää tuonne sivummalle, niin minä näytän, kuinka huumoria tehdään. No niin, joo. Selvä. Mä olen mukana, kuin peräpukama. Ja seuraavaksi katsotaan, kuinka teistä lähtee ääntä. Seuraava biisi tottelee nimeä. Tänään minä saan tulpaan terveyskeskuksessa. Minä saan tulpaan terveyskeskuksessa! Ses! No herrahan, meillä on täällä musakonris tänään, kiisseli. Moi. Hei. Pieni kahvi. Tuleeko muuta? Tonne seteli. Mä oon kakku tämmönen iso seteli. Ja 5 euroa takaisin, näin, ole hyvä. Tänään miekkaillaan! Let's. Sas! Hänen isänsä on muuten kuuluisa virtahevonen. Vippu! Mitä sanotaan? Hei päivää. Paskverka. Päivä. Kiitos. Mitäs teille saisi olla? Loistavaa myyntityötä! Morjes! Ja seuraavaksi tango. Tiedättäkö millainen juttu me ole tapahtu? Nosti me sinä helvettihin siitä! Olihan turhaa hommaa. Kui kui pää pää pää. 9 euroa 15 senttiä. Anna sulle tonnin seteli. Miten? Jumi! Litran kalja. Kalja. Litran kalja. Kalja. En ole vielä kuuhun mennyt. Okay, moi. Teillä oli täällä viihdyttäjän paikka auki. Niin on. Aloitetaan koesoitto, olkaa hyvä. Te olette loistavaa. Paikka on teidän. Kiitos. Kiitos. Iskalon kodinkoneliikenne pyytää 500 euroa. Voiko maksaa luonnossa? Mitä? Saat tussua, panettaa niin virusta. No, mitä se miettii? 500 euroa. Myrkillä tapettava telvistele. Miltä näyttää silakan tulevaisuus? No tulevaisuuteen on pasko kurha, mutta niin me lähdetään vetään perseeseen. Päivää! Pornoa. Voinko mä muuttaa sun luo asumaan? Pornoa. Ota jääkaapista pornoa. Ja mennään olohuoneeseen kattoon kaljaa. Tapan teille kaikki. Tiedätkö muuten, mikä eläin on tuossa vieressä? Miks toi on? Ei, se on kiisseli. Ostan kangasta! Otetaan koututusta! Katos nyt! Poika! Sun täytyy pääsellä puserplan nimenomaan tästä! Linjuri auton! Reissulla ei sitten ole kusitaukoja, emmekä pysähdy syömään.
joo, joo, joo! Mikä se siellä? Hei kaikki. Hirvi! Pikku, ole turha odottaa. Erittäin hyvin sanottu. Ei oo kivaa.